Tilulilulillallei, tilulilulillallei. Meille on tullut talvi. Oh yeah. Toi minun trampoliini, voi hidetski, kun en oo kerennyt ottaa tuota verkkoa pois. Toivotaan, että ei tuu kovin paljon lunta. Ja sitten tää sulas, niin jos toi on pakko pelastaa. Toi verkko, jos on muutamankaan viikon tuossa ja siinä on lunta päällä, niin ne jouset on kuoleutuu ja silleen se pitää saada pois sieltä. Mut hei, yksi juttu. Nyt kun on tullut talvi, mulla on lintulauta tossa. Ja siellä ei oo kuule kaarajyvää eikä ei oo mitään siemetä ynnä muuta. Eli nyt mie lähden käymään tuolla puolella, otan pussukan mukka ja täytän tämän ihanan hirsimökkini tästä. Mikäs horsma se tuossa. Niin silleesti. Jee. Talvi tuli. Ja nyt me täytetään tämä hirsimökki sapuuskalla. Tähän tänne työhätis. Ainakin aurinkokukan siemeni. Yhdellä käellä taas. Voi videtski. Tämä on vaikeeta. Vaikka tuon verran nyt. Eikö sinne. Mistä tätä oikein voisi kuvaa? Täällä on sitten vähän muutakin. No. Tähän se olla. Sitten tähän voisi vähän laittaa tämmösiä. Haattahan niinku esille, että ne näkyy, että nyt se on isäntä käynyt täyttämässä tuon meidän mökiä. Toivottaa tervetulleeksi. Sen on huomannut, että harakat käy siellä. Anteeksi, harakat käy kans tässä mökissä. Ja sitten yksi ihan jänni juttu oli se, että mä kerran metsähiiren näin, kun se kurkkas täältä. Eli tai hiiri tai myyrä, mikäpä liekkiä, mutta kuitenkin jyrsiä. Niin. Vai onko se jyrsi? No niin, sääkäskään se on. Tällä lailla. Nyt siinä on vähän tuommoista. No niin, tipuset, tulkaapas käymään. Jep, nyt on hyvä mieli.